viime aikoina enemmän ja enemmän avauskokoonpanoonkin. Yksivuotinen sopimus, tämä Hyvärisen jatko, siinä myös optio lisävuodesta. Kuittinen, Hyvärinen pääsee nyt alueelle. Hakee takatolpalta, hienoon ajatus. Komeasti pelattu tilanne, Arciero pelasi pallon maalille, mutta Joel Rodriguez ei tästä viimeistelemään pääse. Hyvin pelaa Sierra, saa vielä pienestä tilasta tökättyä pallo Forsellille ja Forssell on taas vauhdissa. Eikä pysähdy vieläkään, vaan tulee alueelle, tarjolle Tammiselle, Tamminen laukoo, Forsman torjuu. Ja saa lopulta vangittua pallon, joka poppaa Mikko Pitkäsestä takaisin, mutta siinä ottelun vaarallisin tilanne tähän mennessä. Yksi mies lähtee vaasalaisten muurista pois, joten kolmen pelaajan muurilla lähestyy VPS tätä tilannetta. Forssell puolesta lähestyy palloa ja lähettää sen suurin piirtein takatolppaa kohti, mutta ei pääse kukaan lyömään päätään väliin tähän. Useimmissa ennakkoarvioissahan Vepsua veikattiin sarjan pahnan pohjimmaiseksi, mutta sen toteutuminen ei ollut lähelläkään. Kaikki tästä eteenpäin on sitten Vepsulle plussaa, mutta täysin otettavissa. Tyler Reed pääsee nyt haastamaan ja tulee etupuolelle. Siinä on avopaikka ja kukapa muukaan kuin Kalle Multanen ja numero 15. VPS siirtyy johtoon ja jos siitä tehokkuudesta oli puhe, niin tämä on VPS:n oikeastaan ensimmäinen kunnon maalipaikka tässä pelissä. Ja heti heiluu verkko. Tyler Reedin loistava esityö. Pääsee ehkä toisaalta sitten puolustuksen näkökulmasta katsottuna liiankin halvalla laidalta etenemään. Ei toki ole Multanen, vaan on Samu Alanko totta kai. Ison työmäärähän Niemi lyö pöytään pelistä toiseen ja on kyllä esiintynyt yli odotusten tällä kaudella. Tiedä sitten, onko esiintynyt yli omien odotustensa, mutta muiden odotusten kyllä, kun nyt Ahiapu näkee hienosti Tyler Reedin juoksun laidalta. Reed pääsee keskittämään, siinä on Multasen paikka tässä puolestaan Murillo, mutta Murillo ei saa puhdasta osumaa palloon. Hämäläinen. Tilaisuuksia Hämäläisen syöttö. Näin VPS katkaisee ihan, ei kuitenkaan. Ylety tähän Multanen, mutta mitä tekee Inter? Mitä tekee Inter? Täydellinen lahja Vepsulle. Yksi kauden erikoisimmista maaleista aivan varmasti. Siihen ei tarvita vaasalaisia kuin apupojiksi. Ja yhtäkkiä VPS johtaa 2-0, kun Inter pistää pallon omiin. Näin karmea lapsus. Ajabu. Niemi. Reed. Reedillä mahdollisuus haastaa. Käyttääkö hän sen? Hän on siinä kyllä erittäin hyvä ja kyllähän hän sen mahdollisuuden käyttää. Siinä aukeaa paikka Murillolle. Kuittinen peittää, mutta pallo tulee. Peli on 3-0 ja maalintekijänä on Kalle Multanen. Taas kerran Tyler Reed isossa osassa, kun VPS juhlii maalia. Hänen keskityksensä tulee takaviistoon ja kun Luis Murillo on yrittänyt ensin, niin palupallosta tulittaa Kalle Multanen. Reedin hieno keskitys takaviiston pienen haaston jälkeen. Nyt täytyy kyllä sanoa, että käy Luka Kuittista sääliksikin, koska hän ottaa tässä hienon blokin. Ja kun tänään Vepsun pelaajista varoitus on ainoastaan Prosper Ahiabulla, niin siinä on sellaisia monin mielestä tylsiä, mutta aivan käyttökelpoisia harmaa alueen jippuja, jos edes niihin joudutaan turvautumaan tällä hetkellä. Vepsu johtoasema sen verran tukeva ja nyt olisi mahdollisuus kasvattaa sitä entisestään. Murillo, Hood laukoo, mutta laukoo vasurillaan ohi. Mutta vielä siitä on mahdollisuus tehdä vieläkin loisteliampi. Roni Hoodin pallon takana. Vapari noin puolesta välistä Interin kenttäpuoliskoa. Hoodhan on pystynyt
ensimmäisen liigamaalinsakin tällä kaudella iskemään. Tyler Reed, loistava syöttö juuri Hudille! Ja siinä on toinen! 4-0! 4-0 VPS:lle! Ronnie Hood maalin tekijänä. Maaleja tulee oikealta ja vasemmalta. Ja jos ennen tätä peliä varmasti Vaasassa joillain oli vähän pelko hanurissa, että mitä tehdään, kun Tete-jengi puuttuu riveistä, niin nyt täytyy kysyä, että mitä tässä vielä tapahtuisi, jos Tete-jengi olisi tänään mukana. Arsiero. Niska asettelee keskitystä. Se tulee Forsmanille, joka vähän pomputtaa. Reed kyllä aivan kentän kuningas tänään. Maaginen esitys Reediltä. Nazarit pelaa pallon maalille. Aikamoinen flipperi ja sieltä pallo päätyy maaliin. Jussi Niska taitaa olla maalin tekijä, ellei sitä sitten merkata Interin omaksi maaliksi, VPS:n omaksi maaliksi, mutta verkosta pallo joka tapauksessa kaivetaan. Inter tulee 3 maalin päähän, kyllähän se valtava ylämäki on sekin. Mutta pää on saatu auki. Ja näin Inter on tehnyt tämän ottelun kaikki vaihtonsa. Sierra siis keskikentältä pois hänen tilalleen Arsalo. Ja loukkaantunut Tamminen sivuun hänen tilalleen Lepiste, kun Niemelle avautuu paikka! Eikä mikä tahansa paikka, vaan sellainen, josta pystyy tekemään todella hieno maalin. Aivan loistava laukaus Miika Niemeltä. Ja VPS lyö 50 täyteen. Ja tekee sen tavalla, joka kyllä jotenkin täydentää tämän VPS:n huiman näytöksen tänään. Saavuttaa jollain tavalla taas yhden hienon lakipiste. Niska, Arsiero, pallo pomppaa Mousesin kroppasta maali edustalle ja siinä tulee paikka Niskalle. Mutta hieno on Forsmanin reaktio, torjunta tästä todella läheltä tulevasta laukauksesta. Forseluuteen yritykseen, se tulee nyt taas kerran sinne ihan lähelle Forsmania. Vepsulle ei aukea vastaiskun paikka, vaan Interille tulee pilkku. Se vastaiskupaikka nimittäin luotiin tempaisemalla Nazaritilta jalat alta. Näin Rucci liikkeelle, Forsman syö tämän rankkarin pois. Hän venyttää alanurkkaa ja pysäyttää. Oskari Forsman, ihan alanurkasta loistava suoritus, koska tämä Rucin pilkku ei nyt edes näytä miltä huonolta. Se menee nimittäin hyvin lähelle kulma. Peli on kohtalaisella varmuudella voitettu, joten liigadebytantti. Viime kaudella 8 maalia Ilveksen kakkosjoukkueelle, kakkosessa iskeneelle Hytöselle. Vähintään 2 minuuttia lisää aikaa. Aikamoinen ilta kyllä takana. Vieläkö tulee lisää? Ei kaukana ole. Näin päättyy tämä ilta. VPS paitsi menee tästä otteluparista jatkoon, niin tekee sen kyllä aika spektaakkelimaisella tavalla. Ottelu ensimmäinen neljännes oli ehkä Interin, mutta sen jälkeen kun VPS pääsi johtoon ja varsinkin kun VPS pääsi 2-0 johtoon, niin sen jälkeen kyllä Inter katosi kuvioista täysin. Ja toinen puoliaika oli kotijoukkueelta. Se oli romahdus, vaikea sitä on muuten sanoa.